Hyvää päivää. Timberjack 80 Pertta Mallinen. Vuosi 96, yksi niitä ensimmäisiä TMC-ohjausjärjestelmällä. Aikoinaan uskomattoman nykyaikainen ollut. Nykyään vähän semmonen kurja, kun se on epekin tekemät nuo purkit siinä koneessa, niin eihän niihin varaosia saa. Ja siinä vaiheessa, kun joku purkki alkaa takkuamaan, niin kaikki pysähtyy. Tämä tuli tosiaan tähän huoltoon ja nyt se alkaa olemaan tehty kuukausi myöhemmin. 2 viikkoa mä melkein tämän ääressä nyt oon istunut ja ottanut selvää näistä, että repinyt pikkuhiljaa noita purkkeja pois ja korvannut niitä sitten uusilla. Aloitetaanpa siitä, että käydään katsomassa, mitä tuli poistettua tuosta koneesta. Ups. Tässä nyt näkyy, mitä sieltä tuli otettua pois. Vanhat Sakaen minivivut. Sitten siinä on ollut siinä kahvakupeessa tää vanhemman mallinen TMC-näyttö, Ipekin tekemiä. Ja sitten kuormaimen ohjausboksi. Tää on penkin takaa otettu hyttimoduli, eli penkkimoduli. Ja sitten transmission moduli, eli voimansiirron sitä hyti alta löytyvä purkki tuo. Nohevimmat huomaakin, että nämä on hyvin samannäköisiä purkkeja kuin mitä vanhoissa Ipekin mittalaitteissa. Ei ole sattumaa, siellä Ipekki lukeekin. Näitä ne on aikoinaan Timberjackille ohjausjärjestelmän tehnyt ja mun mielestä tosi sinänsä fiksu. Helppo huoltaneen, kun ne on tommosia sähkölaatikkoon laitettu. Sama idea mikä koromoduleissa on, että piuhoja pystyy helposti vaihtamaan mettässä vaikka puukon kärjellä ruuvailemaan noita jos tarvii. Nämä tuli sieltä revittyä pois sieltä koneesta ja laatikollinen kaapeli. Ja niitten tilalle tuli sitten laitettua. No kahvat vaihdettiin. Näyttö laitettiin, kuten aina, transmission moduulin tilalle laitettiin uusi purkki siihenkin. Mutta kuormaajamoduulia sitä ei tietenkään laitettu, koska kahvat ohjaa nyt venttiileitä suoraan. Siinä on vanha Monsun Tisonin venttiili. Kaikki pistokkeet on laitettu uusiksi. Tossa se oli se vanha kuormaajamoduuli, niin se otettiin pois. Sitten kaapeli hässäkkää hirveesti. Kato, käyn vaikka hytissä, mulla on tää ihan tarkoituksella nostettuna tää hytti. Sieltä paneelit ja muut puuttuu, mutta kahva on tosiaan vaihdettu vanhan tilalle. Näyttö on vaihdettu vanhan näytön tilalle. Minun mielestä fiksu, että se pidetään tässä kahvan vieressä. Silloin kun se mahtuu olemaan, niin sehän on tosi hyvällä paikalla tässä. Suunnanvaihtimet, pyyhkiöiden tihkukytkin, lukot, nopea ajo. Ja kun tää on tää 80-malli, kuormaaja on tässä hyttivaunussa, niin yksi nappula on sitten ton kuormaajan käännön kellunnalle. Vasen kahva vaihdettu. Vanha ohjausvipu on jätetty, se on toimiva vipu. Johdotettu ajopolkimet, otettu niistä tiedot sisään. Hytin sisällä me ei ole tehty muuta. Siitä eteenpäin on sitten lähdetty tänne hytin alle. Ja täällähän hauskuutta tapahtuu. Vanha moduuli oli tuossa. Minä tuikkasin tuonne alle, kun se mahtui aika hyvin, niin boksi tuohon alle. Tarkoituksella laitoin ton boksi vähän tolleen vaikeaseen paikkaan kiinni sen takia, että saa liittimen suoraan alaspäin lähtemään. Kosteus ja paska ja mitä täällä nyt onkaan täällä hytin alla, niin eivät jää sitten tuohon liittimeen muhimaa, vaan se kuivuu paremmin. Kaapelit eivät tule jäämään tähän, että ne pitää vielä ripustella, mutta en uskalla laittaa vielä loppuun nippuun kaikkia, kun täällä on kierrosukuanturi vähän takkus tuossa, kun testi käytiin, niin pitää varmaan oskilloskooppi ottaa kiinni tähän koneen ääreen ja katsoa, että mikäköhän ongelma siinä oli. No, se on hauska. Sitten meillä on muun muassa öljyn lämpötilaanturi, polttoaineen pinnan korkeusanturi on tuolla jossain syövereissä, moottorilämpötilaanturi, öljynpaineanturi ja tämmöiset on kytketty sisään. Ja tuolta löytyy apu, venttiililohko, siinä on lukot, nopea ajo, kuormatilan vedon vapautus, runkolukko, tossa on jarruventtiili. Niin kaikki nämä meidän piti nyt piuhottaa uusiksi ja niiden ohjaus myöskin tulee järjestelmän kautta. Niin kuin on vanhassakin. Ja itse asiassa vanhassa TMC-järjestelmässä oli vielä tuo moottorin sammutus oli sieltä ohjausjärjestelmän kautta. Sen minä ajattelin, että mä teen yksinkertainen ja johdotin sen virta-avaimeen. Kuulemma oli ollut ongelmia, että välillä kun oli avaimista käyttänyt, niin kone ei ollut sammunutkaan. No se ei ollut sammunut sen takia, jos TMC on takkuillut, jos sieltä purkki, nimenomaan tämä transmission purkki on tippunut pois väylästä, niin se ei ole osannut sammuttaa moottoria. Minun mielestä se on semmoinen ominaisuus, joka pitäisi aina toimia, niin minä johdotin sen suoraan virta-avaimeen tuon sammutuskelan toiminnan. Fiksusti tehty tämä, mikä kone tämä on,
Ja mutta ainakin Perkinsin pumppu siinä taitaa olla. Niin tuossa on sammutuksen kela. Siitä kun virrat otetaan pois, niin kone sammuu. Niin se aikaisempi järjestelmä sillä, että sinne jäi virrat päälle. Se oli vähän kurja. Mutta sitten kanssa yksi veikeä asia, mikä me tehtiin, niin tuossa on tuo servomoottori, joka ohjaa kierroksia, niin sekin on tietenkin otettu ohjausjärjestelmän kautta. Kun me tehdään tuo ajohydrauliikka uusiksi, niin myöskin moottorin kierroskujen ohjaus tehdään uusiksi. Ja nyt se tulee toimimaan niin, että siinä on erikseen niin kuin työtila ja ajotila. Kun kuormaita aletaan paikalla ollessa käyttämään, niin he laitetaan vakiokierrokset kuormain käyttöön. Ja sitten kun ajetaan, niin liikkeelle lähdetään pikkusen pienemmillä kierroksilla. Ja kun polkaisee paljon, niin sitten huippunopeus saadaan, niin pikkusen vielä nostetaan kierroksia siinä. Nämä on sellaiset asiat, mitkä voi säätää. Monessa koneessahan ne nykypäivänä tuntuu olevan kiinteät kierrokset ihan koko ajan. Mutta vanhemmissa, mä en tiedä mistä se on tullut, onko ne ajatellut, että kun on siirrytty muunin vetosista koneesta hydrostaatteihin, niin saatu se sama ajotuntuma siihen. Ehkä siinä on sitä haettu, niin se pystytään tekemään. Pystytään tekemään just semmoiseksi kuin halutaan. Ja jos tämä tuntuu siltä, että tuo ei ole hyvä idea tuo, että kierrokset elää ajaessa, niin laitetaan sitten kiinteät kierrokset koko ajan ja mennään sille. Oikein näppärä kone ja tuossa tuolla on vielä Keslan tuo pieni nipsukoura. Pitää lähteä testi ajamaan, niin mahdollisimman paljon testejä, ettei tarvitse sitten ajaa itse koneen perässä pois. Joo, tässä on nyt puoli päivää käytin näiden ojarisujen napsimiseen ja toinen nyt on ajamassa sitten poispäin näitä. Kone toimii varsin hyvin. Tuossa oli vähän vaikeuksia, oli kierroslukuanturi saada toimimaan. Sieltä tuli välillä ihan outoja arvoja, mutta toisaalta mä käytin oskilloskooppia siinä kiinni, niin siellä tuli siinä skoopin ruudulla näytti, ainakin silloin se toimi oikein hyvin. Kaunista sinialtoa. Se on tuolla valttipyörällä oleva anturi, niin semmoista taaltoahan sieltä tuleekin ja siitä sitten ohjausjärjestelmä lukee aallon taajuuden. Ongelma ei ole uusiutunut. Mennään nyt näillä ja jos jatkossa tulee tämän anturin kanssa ongelmia, niin aina on vaihtoehtona vaihtaa se laturille, koska tuossa koneen pokassa on ihan perinteinen kierrosluku anturi, niin sieltähän se laturilta ottaa kierrostiedon, niin vaihdetaan se sieltä lukemaan sitten ja se on pelkkä kalibrointikysymys. Jos ei mitään muuta ratkaisua keksisi. Ja tosiaan nyt, että tämä hydrostaatin ajo on myöskin toteutettu, niin siinä on aika paljon säätämistä, että se saadaan semmoisessa mukavaksi, kun sen pitää kuitenkin rajoittaa hydrauliikan ottamaa tehoa sillä, että kone ei kyykkää ja moottori ei jurnota hirveästi. Haaste tietenkin on se, että kun mennään kovaa ylämäkeen, niin se joko moottori jurnuttaa hirveästi ja teho menee liikaa ja pahimmassa tapauksessa tietenkin sit sammuu myös. Toinen vaihtoehto on se, että jos ohjausjärjestelmä liian helposti tai liian rajusti rajoittaa sitä hydrauliikan ottamaa tehoa, eli toisin sanoen hidastaa vauhtia, niin eihän sekään ole kivaa. Siitä tulee semmoinen nylkyttävä ajo, että heti kun meinaa pikkusen kone kuormittua, niin ohjausjärjestelmä hyvinkin herkästi räpsäsee vähän niin kuin vauhit pois. Ja sitten kun vauhit on pois, niin kone ei enää kuormitu, niin sitten järjestelmä antaa taas vauhtia. Ja semmoista nylkytystä me ei missään tapauksessa haluta, niin pyrin sen säätämään tuosta pois. Ja se on pelkkä säätökysymys. Nimenomaan sillä tavalla, että järjestelmä osaisi sopivan määrän rajoittaa koneelta otettua tehoa. Sama asia kuin jos ihminen on vaikka suihkussa, niin mitenkä ihminen säätää veden lämpötilaa. Jos vesi on liian kylmää, niin käännetään jonkin verran kuumemmalle. Ja nyt se, että kuinka paljon sitä säädetään, niin siitä se kysymys on. Ja se on pelkkää säätämistä. Pientä taputtelua näytöstä ja onneksi niitä arvoja pystytään jälkikäteen milloin tahansa pystyy näytön kautta muuttamaan, että tietokonetta ei tarvitse käyttää. Ja huoltomiehen ei välttämättä tarvitse käymään. Niin, se koneen kuormitusaste lasketaan nyt sillä tavalla, että no tässä koneessahan se on helppoa, kun siinä oli tuo sähköinen kaasun ohjaus, niin me tiedetään sieltä, kuinka paljon meidän kaasuvivulla on asento. Ja sitten kierroslukuanturista me tiedetään, kuinka paljon kierrokset. Ja niitähän nyt tietenkin pitäisi täsmätä suurin piirtein toisiansa,
Mutta jos kone kuormittuu, niin kierrokset alenee suhteessa kaasuun. Siitä saadaan se niinku kuormitusaste. Kaikissa koneissa ja mitä vanhempi kone on, niin siellä ei ole mitään sähkökaasuja, että ne on ihan vajerikaasuja. Joissakin koneissa vajerikaasussa voi olla potentiometri anturi, jolla se tiedetään se kaasun asento. Mutta sitten on paljon koneita, joissa ei tiedetä sitä kaasun asentoa ollenkaan. Ja semmoset koneet, ne on kierroskoneita. Siellä meidän pitää vaan kytätä moottorikierroslukua ja kierrosluvun perusteella määrittää, kuinka paljon otetaan tehoa koneelta. Se tietenkin pystytään kyttäämään se, että moottori ei pääse ikinä sammumaan, se on helppoa. Mutta väkisinkin semmoisessa tapauksessa seuraamus on myös se, että tyhjäkäynnillä ei oikein päästä muuta kuin ihan ryömintävauhtia menemään. Mutta tästä tuli varsin hyvä, että tämä sallii koneella ajamisen ja sitä pystyy näytöstä tosiaan säätämään, että kuinka kovaa sitä kuormitetaan tuota koneita. Nyt mä teen ihan liian korkeata kuorma. Risun kuorma. Noin. Nyt tuli kuorma täyteen, laitetaan kuormaa kellumaan tosta ja käännetään itsemme ympäri ja lähdetään ajamaan tonne laanille päin. Tämä oli minullekin uuden opettelua tässä koneen ääressä. Onneksi oli hyvät johtosarjakuvat olemassa. Silloin kun on hyvät johtosarjakuvat, niin tuolla ton hytin alla oleminen ei ole niin kauheeta. Siellä tiedetään, nähdään hydraulikaaviosta, mikä venttiili ohjaa mitäkin ja mikä piuha menee mihinkin. Se nopeuttaa työtä tosi paljon. Ja sillä tavalla, jos johtosarjakuvat onnistuu, niin tämmösen niin kuin koko koneen sähköjärjestelmän uusiminen ei ole mitään muuta kuin tekemistä vaan. Niin näitäkin pystytään tekemään ja mieluusti tehdään. Näistähän myös elantomme saadaan. Pistäkää kanavaa tilaukseen. Kommentteja saa laittaa peukkuja ylöspäin seuraavaan kertaan.